Käsi-invaliidi. Sä oot mikään pääinvaliidi, mutta siinäkin käskykatoista menee edestä. Hannu voi sanoa, että onko se sitten puhtaita. No niin. Tää leuva vetää, nyt lähtee. Siinä mutta tietenkin kyllä laskeet jumalata. 5. Vittu menee turvaksi. 10. 10. No niin, no. 14. 15. Hyvä. On. 19. Sieltäkin vaan. 19. Huilaa vähän alhaalla. Ja se vika oli vähän huono, ei hyväksy. No hyväksytään. 20. Vedä, ei, perä. Huilaa siellä. No niin. Toista.